plaço, no perculatum niputem marteleggio las primieros mesuros de la lungo nuege. Munin häälih nohkat, ja maanai kirji kirti lähtäi. Jätni kähtsai munja, ja olitsen chormadan joonna. Jätsän pueremus veet. Per enganalur crentos de mainache, los homes risum a controte, que se breza nos primie burils. Lohkakohten piippala, ja outalko kilvikohten siepmani. Outalko ohven, ahte pueremus kilvit, korpa jätnami. A bicicletos umbicentos, lutrulum hysteric, esquizo lumbro de las carrieros. Koletsen nuppelois, jätni pohtsai porrastalta. Äskä talle mun fuomasin, ahte rukses mierrailen ku kaanjan, suu jaskes rähkes vuoda ekt. Es loro che l'hai guiato, rebalo, bunellos, pesuros, como de fialats de pesca. Olema finne miedustamen, ja munoinen vanhurskai, torvastamen ippmili. Unohtsen stakku, unohtsen vuokkai. Que de guiats del agachado tristo exploran lor proprio geografia all'ombro dei tauli. Letjen pläda min hetjakovai, kun jaapma saa puht teki. Ja kova nohke, tauten passi tulpi uohtemme. Loro che l'hai bielio spartan de sailis, desegnan di nuregacce de membres de nossos e de dentelos. Mutta puoltu tuolai, rahkanin mähtsäi. Mus pohtsi di tarpu, tuidjo jätnäi kistu. Kiitä päivit, mumo aalo. Choukata ja tieva keesi. Mutta ähkelät. Ähkelät. Nusos sotto la luna, las chimeneas adresan as astres in canubel, in la lengua des fenixes. Ofta äkki kullu ju äppä. Säinnet ohken parku min ähtsä. Velja i tjero ehkä ätnillä jäppä. Iasta erä, kun tuutjohtan piru kirjehiltu. Vietsä jo amrasti. Puonjuskenko kuihkas firrali. Nekamea tumi sarkani. Koihkalallen ja fumashi. Tahijaukan vaikka chami ruvei. Tuve oin vamoa, jel
väkkäi mun tarti. Käissäi kaskas kuulen skajami. Tuo hoiva halmoa jöi kaami. Muhtun väkkäi mun tarti. Käissäi